Olen lääkäri ja psykoterapeutti Valentina Orosa. Tällä videolla saat tietoa kielen oppimisesta, opiskelusta sekä työllistymisestä Suomessa. Kuulet kokemuksia siitä, miten erilaisista niihin liittyvistä haasteista voi selvitä. Uudessa maassa täytyy yleensä oppia uusi kieli ja etsiä työpaikka. Kielen oppiminen sekä opiskeluun ja työllistymiseen liittyvät huolet ja haasteet kuormittavat mielenterveyttä. Aikaisemmin pystyi itse hoitamaan omat asiansa, mutta nyt yksinkertaisetkin asiat voivat olla vaikeita järjestää. Muistathan, että sinulla on monessa paikassa oikeus pyytää paikalle tulkki. On kuitenkin myös tärkeää alkaa itse opiskella ja käyttää uutta kieltä, vaikka se tuntuisi aluksi vaikealta. Opiskelussa ja monessa ammatissa on tarpeellista osata suomen kieltä. Se helpottaa elämää myös arjessa. Aluksi oli tosi vaikea, mä en uskaltanut sanoa mitään sanoja, mutta sitten mä opin, että moi, mitä kuuluu. Se oli mun ensimmäinen lähestyminen lause, millä mä sitten puhuin kaikille. Sitten kun se meni vähän siitä eteenpäin, oli taas tosi semmoinen, en tiedä, että piti poistua tilanteessa, mutta semmoinen, että piti vaan uskalla puhua. Ja ei pelätä tehdä virheitä, kun se sitten, kun ihmiset korjaili ja näin pikkuhiljaa alkoi oppia enemmän. Mulla on näkökulma, että maahanmuuttaja-ihminen ei voi oppia suomen kieltä vain kurssilla. Hänen pitää elää suomalaisten kanssa. Hänen pitää työskennellä suomalaisten kanssa. Hänen pitää olla töissä tai harjoittelussa. Ei saa vain istua kotona, koska kurssi loppuu. Kun loppuu, hän istuu kotona, hän unohti kaikki. Minä opiskelen hidasti, koska minä hoidan lapsi kotona sairaasi takia. 2 viikkoa koulu, 2 viikkoa kotona, tosi hidasti. Mutta pitää olla kärsivällinen. Kielen oppiminen voi kestää pitkään ja se on välillä haastavaa. Tämä on normaalia. On hyvä tietää, että esimerkiksi stressi tai huolet kuormittavat mieltä ja vaikeuttavat kielen oppimista. Stressi heikentää muistia ja keskittymiskykyä. On aika vaikea oppia uutta, jos ei pysty keskittymään tai muistamaan. Jos sinulla on elämässäsi stressiä tai huolia, älä vaadi itseltäsi liikaa. Anna itsellesi aikaa. Jos olet kuormittunut, voit helpottaa oppimista pitämällä itsestäsi hyvää huolta. Voit miettiä, mitkä ovat sinulle toimivia keinoja vähentää stressiä. Suomessa on hyvät mahdollisuudet kouluttautua. Voit kehittää itseäsi tai opiskella itsellesi uuden ammatin. Koulutus on Suomessa ilmaista. Afganilaistaustainen Muhammad kertoo, miltä tuntui päästä opiskelemaan. Mä olin 16,5-vuotias, kun tulin Suomeen, niin enkä ollut koulua käynyt omassa kotimassa, enkä osannut lukea, enkä edes pystynyt omaa nimiä kirjoittaa kunnolla. Afganistanissa kun muutettiin, niin ei ollut minkälaista tilaa ja kotimaa tuntunut missäkään. Niin Suomeen kun mä tulin, niin tuntui siltä, että tämä on semmoinen paikka, jossa mulla on tila, tulevaisuus, kaikki. Niin mä hirveästi innostuin siihen suomen kielen opettelemiseen ja sitä kautta sitten mä rakastuin siihen, että mun pitäisi nyt opiskella. Niin päätin, että menen aikuisten peruskouluun ja siitä kautta sitten, kun valmistuin aikuisten peruskoulusta, niin sitten ajattelin, että menen lukioon. Niin tällä hetkellä on lukiossa ja rakastan siitä ja haluan opiskella ja haluan vielä jatkaa eteenpäin ja rakastan ihan hirveästi opiskelua. Opiskelu ja sen myötä avautuvat mahdollisuudet voivat tuoda paljon energiaa ja motivaatiota elämään. Vaikka opiskelu on kiinnostavaa, se voi myös kuormittaa mieltä. Perusta Suomeen muuttanut Airton kertoo, millaisia haasteita lukio-opiskelu hänelle aiheutti. Lukiossa tuntui tavallaan, että se kielen taidon riittävyys oli tavallaan
ei ihan niin riittävä kuin mitä niin kuin lukion aineet ehkä niin kuin vaatii, niin silloin tuntuu, että silloin kun suomalaiset joutuu tekemään kerran töitä, niin mä joudun niin kuin tekemään vaikka kaksinkertaisesti tai kolminkertaisesti, koska vaikka mä ymmärsin asioita, niin mun täytyy kuitenkin varmistaa, että mä oikeasti ymmärrän asioita. Niin se oli vähän ehkä semmoinen jollain tavalla uuvuttava. Ehkä silloin olisi voinut niin kuin myös hakea semmoista niin kuin erilaista apua niin kuin kielen niin kuin ymmärtämisasioissa, mutta silloin en tajunnut. Nyt on vasta tajunnut, että olisi ollut sekin mahdollisuus lukioaikana. Jos oppiminen tai kieli tuntuu sinusta vaikealta, kannattaa hakea tukea. Kouluissa on monia ammattilaisia, jotka voivat auttaa sinua opiskelussa. Usein jo vaikeudesta puhuminen helpottaa oloa. Toinen ihminen voi tarjota vinkkejä ja näkökulmaa tilanteeseesi. Voit kysyä tukea esimerkiksi omalta opettajaltasi tai koulupsykologilta. Moni Suomeen saapunut haluaa päästä kiinni työelämään mahdollisimman nopeasti. Suomessa TE-toimisto auttaa työnhaussa ja työllistymisessä. Voit esimerkiksi osallistua kursseihin tai koulutuksiin. Joskus työpaikan löytäminen kestää pitkään. Joissain ammateissa toimiminen saattaa vaatia sinulta lisäkoulutusta. Välillä työttömyys voi aiheuttaa huolta ja lannistaa. On kuitenkin tärkeää olla aktiivinen ja sinnikäs. Monesti haave unelmatyöstä tai vakituisesta työpaikasta toteutuu vasta useamman vuoden Suomessa olon jälkeen. Seuraavaksi Iranista Suomeen tullut Kornejad kertoo, miten hän sai ensimmäisen työpaikkansa Suomessa. Ensimmäinen työpaikan saanti ei ollut helppo. Mä kävin melkein joka viikko mun työpaikassa. Mä juttelin päällikön kanssa, että mä haluan tulla töihin tänne. Mä oon kovasti halukas tehdä töitä. Yhtäkkiä joku päivä, kun mä kävin siellä päällikö sanoi, just tänään me päätettiin, että me saadaan 3 kuljettajaa. Ja hyvä, kun sä tulit, viikon päästä minut kutsuttiin haastatteluun. Ja se oli mun ensimmäinen työpaikka. Ja sen ansiosta mä oon saanut paljon täällä Suomessa. Töitä voi siis kysyä myös suoraan itseä kiinnostavista työpaikoista. Työnsaantia helpottaa työkokemuksen hankkiminen työharjoittelun tai lyhytkestoisen työn kautta. Tutustut samalla uusiin ihmisiin, joiden kautta voit ehkä löytää seuraavan työpaikkasi. On hyödyllistä pohtia, missä sinä olet hyvä ja mitä sinä haluaisit uudessa kotimaassa tehdä. Tuhannet ihmiset ovat olleet samassa tilanteessa kuin sinä ja päässeet eteenpäin. Voit siis oppia kielen, opiskella ammatin ja löytää itsellesi sopivaa työtä Suomessa. Katso myös muut mieleen, hyvinvointiin ja Suomeen sopeutumiseen liittyvät videomme. Kiitos ja nähdään taas.